Tämä on kun geahččalit sähtää raaptakkaa kukkusnot takas maava sámeniibin. Musuus tässä maava niipi mältä ehkä. Ja tämä on vielä kunni, mutta tämä on kun geahččalit. Ahtella kauna vekkää tuul. No vekkää pirkus, man alkaa näin raaptan tuolla kukkusnotta. Mutta mun siirtää vähän täppää. Tää ei varmaan niin kuulisi. Tää ei varmaan niin kuulisi. Okej. Du kan nog ta vad så här. Där. Okej, bartelos. Okej, bartelos. Bartelos. Ja, okej. Täällä on tuossa raiktakko. Just sámeniibi. Sun saatan käydä sámeniibi. Raap kukkusnotta tällä olemaan. Use a sami knife to open a coconut. No. Det är säkert att det var kuhki. I don't know if this knife is long enough to get like down. Get down like all the way down to the water. Oh, okay, it is working actually. I'm not really strong. That's the problem. I'm not strong enough. But I think actually it works. Okay. All you need is a sami knife, like anywhere you go, you don't need anything like. Okay, I don't know how to get it out. Oof. It's tricky. So now, with the tool, you can just pull out. It's like a cork. You just pull it out. Ooh, I think I did it. Yay! See, I made a hole. I can drink coconut. Thank you, Sámi knife. Like, this is the best knives in the world. I proved it. Yum. Ooh, coconut's so good. Yeah, I drank it all. Okay, back to north of the Arctic Circle and the snow.